Ai, arvoisat katsojat. Siellä on broilerin koivettaa suunnissa ja tässähän on se, että siinä on kaksi pakettia, eli kuusi koipireittä kypsymässä. Nyt se on vähän reilun tunnin ollut, kohta vaan uunin kiinni. Ja noista sitten niin kuin rapsitaan luut pois ja laitetaan kippoon broileri. Se menee kylmänäkin, se on melkein kuin joulukinkkuu söisi. Todella hyvää tulee näin. Että Joo, eli tämä on todettu hyväksi tavaksi nyt tehdä nämä broilerin koivet, että tämä 6 tonnin uuni. Sitten kun ne on kypsynyt, niin sitten rapsii niistä kippoon, niin se hukkaprosenttikin on pienempi, että tulee aika tarkkaan se liha syötyä. Ja pystyy tosiaan kylmänä syömään ihan hyvin. Että tämmöistä päivällistä tänään, ei kun lounastahan tämä vielä, ja tässä on syötykään tänään, vaikka kello on jo yli 12. Jep.